Oikein hyvää lauantai-iltaa minunkin puolestani ja tervetuloa tänne Vinkki-nurkkaukseen. Minulla on täällä tänään vieraana vanha närpiöläinen kurkun ja tomaatin viljelijä Peter Nykolt. Peter, muutit aikanaan Ruotsiin ja rikastuit. Voitko kertoa meille, mitä sinä oikein teit siellä Ruotsissa, että sinä rikastuit? Joo, kiitos sulle Erkki. Mä olen tosiaan Peter Närpiöstä ja mä muutin kuule Ruotsiin verottajapakko Suomesta ja mä ostin 100 tonnia, niin kuule mä voin sanoa suoraan tästä teille, niin lihaa. Se oli tosi paskaa lihaa ja sit mä ostin 100 tonnia sian pissaa eli kusta ja me pumpattiin kuule ne kaikki kusi siihen lihaa ja siitä tuli helvetin hyvää lihaa ja mä myin sitten hevosen lihaa ja potteni viikon ja niin mä sillä sitten rikastuin. Juuri näin, siirrytään mainoksiin.